aloitti, eli sehän oli jo kunnan toimesta suljettu, se sulku käynnissä, että sittenhän hyvinvointialue vain jatkoi sitä, että se sitten siirtyi ja lakkasi koko. Mutta niin hyvinvointialuehan on nyt toimii 4 vuotta ja tuntuu, että emmepä me nyt ole paljon muusta puhuneet kuin säästämisessä. Joo. Raha on ollut koko ajan niin se suurin asia, taikka raha niinkään, mutta sen puute. Ja nehän on sitten näkynyt myös näissä päätöksissä ja näkynyt myös siinä, että ei ole tehty päätöksiä. Jos miettii nyt, että meillä on erikoissairaanhoidon asiat on aika paljon levällään ja enkä nyt osaa kyllä, enkä uskalla edes sanoa, että onko 18.5. yhtään sen arvokkaampi päivä, jolloin nämä pitäisi päättää tästä erikoissairaanhoidon palveluverkosta, että koko ajan mennään niiden ehoilla. Ja niin kuin tämän päivän Lapin kanssa, jos luitta, niin siellähän oli ihan suoraan sanottu, että ne heikentävät, ne kaikki heikentävät ja vaikuttavat näihin perustason palveluihin. Ja kun miettii, että mikä sote-uudistuksen tarkoitus on ollut, niin sehän on ollut, että lähdetään vahvistamaan perustason palveluita. Ja mehän olemme tämän 4 vuoden aikana oikeastaan päässeet sitä tekemään. Meillä on koko ajan ollut enemmänkin niin tapetilla nämä 2 sairaalaa, 2 sairaalan nämä kiistat, että kummassa mitäkin. Ja se, että hyvinvointialueellahan aluksi se päätös oli, että Akseli ei vissiin siinä vaiheessa ollut vielä mukana. Ensimmäisellä valtuustokaudella mä tehnyt sen päätöksen, että meillä olisi niin 1 sairaala, mutta 2 toimipistettä, joiden välillä työnjako tehtäisiin järkeväksi. Kunnes se tuli se sairaalaverkkolaki, joka määräsi, että Lapin keskussairaala ja Oulun yliopistollinen sairaala on niitä sairaaloita, jossa tätä monialaista palvelua toteutetaan ja niiden kuuluu vastata siitä. Ja on tiettyjä lakisääteisiä palveluja, jotka sitten niin sen takia on Länsi-Pohjan sairaalasta loppunut, että ne ei ole loppunut sen takia, että Lappan päättäjät olisi halunneet, että ne loppuu, vaan ne on loppuneet sen takia, että se laki on määrännyt ne lopetettavaksi. Ja sehän on tietenkin aina, kun alueelta jotakin palveluja poistetaan ja supistetaan, niin kyllähän se saapi ihmiset liikkeelle ja se on iso ja harmittava asia. Mutta myös se, että kyllä me olemme koko ajan halunneet myös sen, että näitä perusterveydenhuollon ja sosiaalihuollon ja vammaishuollon asioita viettäisiin näköisellä ja niistä puhuttaisiin ja myös niitä päästäisiin kehittämään, mutta kovin vaikealta se vaikuttaa. Mutta Akseli varmaan voikin sitten tässä jatkaa ja kertoa vähän myös omia näkemyksiä. Joo, niin kuin tuo Helena tuossa mainittikin, niin olin viime kaudella varavaltuutettuna, että en sillä lailla ollut joka kokouksessa mukana, mutta kyllä nyt on niin kuin huomannut sen, että tavallaan niin kuin asia, mikä lopulta vie siitä talousarviosta aika pienen osan, mutta joka on taas, niin kuin, vaikka se tuntuu, sanoit juuri, että se niin kuin näyttää sekaavalta se erikoissairaanhoidon kysymys, niin se on paljon yksinkertaisempi kuin miltä se niin kuin näyttää. Että meillä on sellainen tilanne, että meillä on 2 entistä sairaanhoitopiiriä, meillä on 2 sairaalaa ollut. Ja nyt sitten kun on tullut tämä 1 sosiaali- ja terveyshuolto-uudistuksen mukaan tämä 1 hyvinvointialue, niin
meillä on päällekkäisiä toimintoja jonkun verran. Ja eikä siinä mitään, että jos olisi semmoinen taloudellinen tilanne, että voitaisiin ajatella, että tämmöisen voi heikentämättä niitä perustason palveluita voi säilyttää, tai että se olisi niin jollakin muulla tavalla järkevä, niin kuin järkevin tapa käyttää sitä rahaa olisi se, että tämmöinen systeemi on, mutta kun nyt ei ole niin. Ja sen sosiaali- ja terveysuudistuksen se yksi iso ajatus oli nimenomaan se, että kun meillähän aikaisemmin oli tämä systeemi, että kunnilla oli tämä perustaso, nämä terveyskeskukset ja perussosiaalipalvelut ja näin. Sitten oli sairaanhoitopiireillä oli erikoissairaanhoito, niin sehän oli se systeemihän toimi niin, että ne sairaanhoitopiirit, mekin muistamaan vielä ihan hyvin, että sieltä saattoi tulla yhtäkkiä niin kuin paljonkin suurempi lasku kuin mitä oli ajateltu talousarviossa ikinä. Ja käytännössä voi sanoa, että aina. Että se tavallaan oli semmoinen, ei ollut oikein niin kuin semmoista perälautaa siinä, niin se pystyi sen erikoissairaanhoidon kulut pystyi kasvamaan ja kasvamaan vain. Sitten taas niin kuin se organisaatio, millä oli verotusoikeus ja jonkunlainen niin budjettikuri, niin silloin oli ne peruspalvelut. Niin sehän menee juuri väärinpäin. Ja nyt kun ne pantiin yhteen, niin tavallaan niin kuin sen pitäisi loppua, että se erikoissairaanhoito ikään kuin syö sieltä perustasolta. Mutta nyt kun on ollut täällä hyvinvointialueella päättämässä ja kun katsoo, että mistä asioista puhutaan, mihin käytetään aikaa ja energiaa ja näin, niin tuntuu, että osaammeko me elää niin kuin tässä hyvinvointialueen ajassa, koska meillä pitäisi nyt olla niin semmoinen järki, että okei, meillä on erikoissairaanhoidossa, meillä on niin kuin tänään Lapin kanssa hyvin voit lukea, että siellä esimerkiksi hoidetaan ihmisiä, jotka kuuluu sinne perustasolle hoidettavaksi. Ja täältä pitää pystyä ottahan, jotta sitten, nyt ei tässä tilanteessa ei voi sanoa, että jotta me voisimme käyttää enemmän tuonne, vaan että meidän tarvitsisi leikata vähemmän tuota perustasolta, koska nyt kun sanotaan, että tavoite on perustason vahvistaminen, niin sehän tarkoittaa tämmöisessä niin kuin talouden sopeuttamistilanteessa sitä, että me voisimme niin kuin vähemmän niitä säästöjä pistää sinne perustasolle. Ja nyt sitten se 30. päivä siellä oli tämä arviointimenettelyn kautta tämä arviointiryhmän esitys. Ja sieltä tuli sitten Meri-Lapista tuli poikkeava esitys tämmöisillä vähän niin kuin epävirallisilla luvuilla ja valmisteluilla. Ja nythän se tänään puhuttiin, että ei se aivan niin ole. Ja nyt sitä täytyy uudestaan niin kuin päättää, mutta niin kuin semmoinen, tässä on tosi ikävässä tilanteessa, kun joutuu tavallaan niin kuin puhumaan tämmöisten asioiden, niin kuin vaikka joku Kemin sairaala koskevat säästöt, niin joutuu niiden puolesta puhumaan, mutta kun siinä ei ole mikään niin semmoinen ajatus, että olisi niin kauheasti sormet syyhyäisi, kun päässä sieltä niin kuin leikkaamaan ja näppäämään ja näin poispäin, vaan se, että kun meillä on samalla kukkarolla, ollaan perustaso ja erikoissairaanhoito, niin se on nollasumma peliä, varsinkin tässä arviointimenettelyssä. Meillä ei ole varaa ottaa velkaa, vaan meidän pitää tehdä tietyn määrän ylijäämäinen budjetti, koska meillä on sitä vanhaa kattamatonta alijäämää. Systeemi toimii nykyisin niin, että valtio antaa rahan, ja sitten jos tehdään alijäämäisiä vuosia, tilinpäätöksiä, niin ne pitää parissa vuodessa kattaa ne vanhat alijäämät. Tavallaan niin kuin se velka pitää maksaa pois parissa vuodessa. No mehän ei siihen tietenkään olla pystytty, vaan nyt on tämä arviointimenettely. Ne tavallaan tekee semmoisen säästöohjelman, tai me tehdään, ne hyväksyy tai ei hyväksy. Ja sitten ne päättää, että missä ajassa me saamme kattaa sen alijäämän. Ja semmoinen tilanne, missä kieltäydytään kategorisesti vain kaikista säästötoimista, tai sitten siitä, että meillä on erikoissairaanhoito, missä on päällekkäisiä toimintoja, niin on tosi vaikea nähdä, että sieltä tulisi esimerkiksi vaikka armon aikaa sille, että voidaan jatkaa sitä maksamisaikaa, tai sitten jos tulisi oikein niin kuin se pahin skenaario, että sitten niin voitaisiin yhdistämään hyvinvointialueita. Sehän niin kuin tuntuu aika kaukaiselta, mutta tietenkin jos lähdetään sille linjalle, että me emme ala millekään ja näin, niin
mitäpä muuta nekään voi tehdä. Ja oliko se 2030, sinne asti se piti tehdä se taloussuunnitelma. Joo, sehän oli nyt, joka oli ollut sen arviointiryhmän arvioitavana se 2030 asti se taloussuunnitelma, ja eihän siitä hyvää palautetta tullut. Ei siinä ole niin kuin onnistuttu. Joo. Ja tämä on niin kuin vähän ikävä, että kun Lappassa on puhuttu säästöstä jo viime kaudella, sehän oli 24 tehtiin se ensimmäinen säästöohjelma. Sehän alkoi näkymään vasta vähän niin kuin myöhemmin. Sehän tuli ihan mukava uutinen, että Laphalla on nyt niin kuin viime vuosi oli tasapainossa, että sitä uutta velkaa ei enää tule. Nyt pitää kattaa vanhat, kun sitten senhän pitää olla sen käyttötaloudenhan pitää olla jonkun verran ylijäämäinen, jotta voi investoida. Ilmeisesti teillähän on varmaan niin terveyskeskusinvestointi. Meillähän on se sote-keskusinvestointi, joka on Laphan, siellä Lappan investointilistalla ihan kärkiasia, ja siihen pitäisi päästä ensi vuonna siihen asiaan, että rakennettaisiin tuohon Tannan jatkoksi uusi sote-keskus, jossa olisi myös sitten se Tannan vanha puolikin tyhjenisi ja sinne siirtyisi sitten, sinne tulisi uudet paikat ja terveyskeskuspalvelut tulisi myös siihen uuteen sote-keskukseen. Mutta niistä ei ole vielä mitään päätöksiä, ja monessa kunnassa, kun kunniltahan jäi Lappalle hyvin paljon tämmöisiä huonokuntoisia kiinteistöjä, niin melkein joka kunnassa jotakin investointia on tietyllä aikavälillä. Ei nyt kauhean kiireellisiä, mutta Kolari on yksi kiireellisempiä. Ja Kolarissa on se poikkeuksellinen tilanne, että niin esimerkiksi joissakin kunnissa voi olla, että jo olemassa olevat vanhuspalvelupaikat riittää, mutta Kolarissa ei riitä. Kolariin tarvittaisiin lisää niitä vanhusten ympärivuorokautisen hoivan palvelupaikkoja. Että täytyy vain nyt pitää kaikkia sormia ristissä, että saataisiin se etenemään se sote-keskusasia, niin sehän paljon sitten täälläkin niin parantaisikin varmaan tätä varsinkin ikäihmisten tilannetta. Tuohan toimii tuo hyvinvointialueen se investoinnithan toimii sillä, että sen pitää saada valtiovarainministeriöltä niin lupaa ottaa velkaa. Ja tilanteessa, jossa on arviointimenettely, niin on varmaan aika tiukasti. Totta kai kyllähän ne huomioi sen, että jos on kerta kaikkiaan niin kuin semmoinen tilanne, mikä on tuossa käsillä, mutta se, että me emme pääse niin kuin tekemään päätöksiä, ei pääse niin kuin tässä säästöohjelmassa ja talouden tasapainottamisessa, jos ei pääse niin kuin siitä sairaala-asiasta eteenpäin, niin se nimenomaan näissäkin se heijastuu sitten niin kuin tänne. Jos mä koskaan saa sitä asiaa järjestyksen, sitten mä pääsen siihen tilanteeseen, että me voisimme alkaa niin investoida näihin terveyskeskuksiin. Meillähän on Kittilässä on myös niin tosi iäkäs terveyskeskus, oliko 60-luvulta vai mistä, ja se on, niin kuin, sekin oli siellä suunnitelmassa, muistaakseni se oli jälkeen Kolari. Niissä oli kaikissa se 32 miljoonaa vai mikä, sehän on vähän semmoinen laitettu kaikille ne terveyskeskuksille se arvio, että Kittiläkin on niin kuin tämmöisessä jonossa. En tiedä sitten, joillakin hyvinvointialueilla on tehty niin, että tämä ei tarkoita Kolaria, eikä välttämättä kaikkia kuntia. Mulla itsellä on sellainen ajatus, että jos heille passaisi, niin Kittilässä sitten voitaisiin tehdä niin, että Kittilä investoisi, sitten tulisi niin kuin sitoutus vuokralle pitkäksi aikaa niin tuo hyvinvointialue, mutta sekin tarvii sen lainanottovaltuuden. Se lasketaan siihen samaan. Ja se niin kuin sillä lailla, että semmoinenkin kunta, niin kuin vaikka esimerkiksi Kittilä, joka niin kuin pystyisi periaatteessa niin kuin itse niin kuin auttamaan sitä hyvinvointialuetta, niin kuin sekin on lukossa, jos mä tästä pääsen eteenpäin. Semmoinen kysymys, että onko teillä sitä
onko teillä päivätoimintaa, vanhusten päivätoimintaa täällä Kolarissa? Ikäihmisten päivätoimintaa? Meillä ei ole semmoista, se on tietenkin, näitähän on näitä kerhoja, joita pitää liikuntatoimi. Se on siitä terveyden ja hyvinvoinnin. Niin, pitää kunnan puolesta. Meillä on kunnan puolesta, mutta ei meillä Laphan puolesta. Minun mielestä en ole kuullut missään. No. Mutta kunnan puolesta on niitä muutamia. Ja onhan ne kyllä viikoittain toteutuu ne kerhot. Joo. Sieppijärvi, eikö Vaatujärvi? Joo. Kuntako se järjestää? Kunta. Se järjestää kunta. Joo. Ne on hyvin tykättyjä. Joo. Joo. Eikö se Nuottavaarassa? Nuottavaarassa on se virikepiiri, joka on semmoinen iän vanha kunnan aikainen ja sitten kyläyhdistyksen ja seurakunnan yhteinen tapahtuma. Mutta sitten on nyt minun mielestä kunta ei ole siinä sillä lailla enää mukana, kun sen kun alkoi tämä hyvinvointiuudistus, niin tai sote-uudistuksen alussa, niin se sitten kunta on siitä, kun siihen olisi pitänyt mennä sitten hyvinvointialueen matkaan. Ei kunta ei ole siinä mukana, mutta seurakunta ja kyläyhdistys. Joo, että jonkunlaista on. Joo, jonkunlaista on. Ei ole kunta. Ei. Ja sekin on hyvin suosittu. Ja sitten kun ajattelen, mutta syrjäkyliä, joissa ei juuri mitään mitenkään ole. Kyllä se on tervetullut ja niitä käytti sitten sieltä Sieppijärveltäkin, että se kyytitti tämä seurakunnan työntekijä niin paljon kuin häntä mahtuu. Oli kuvaa, oliko se netissä? Oli jossakin, joo. Siellä oli väkeä. Joo. Koko ajan siellä on ollut väkeä, niin kuin joskus arvoittavat. Tämähän on yksi, jota pitäisi kehittää jokaisessa kunnassa sitä päivätoimintaa. Ja myös siitähän on siinä palveluverkkouudistuksessa, niin siellähän jopa kirjattiin semmoinen kohta, että sitä ikäihmisten tätä neuvolapalvelua ja sitäkin pitäisi päästä kehittämään. Joissakin kunnissa sitä on siinä jossakin vaiheessa päästy alkamaan, mutta kun se on jäänyt sitten, että kyllä nyt menee niin kaikki kohta aika tähän sairaalaverkkoasiaan, että sen takia meidän pitäisi päässä oikeasti. Lopettamassa niitä lopettamassa sieltä niin vanhuksilta kuin sitten näitä vammasta. Joo, senpä takia meillä ei varmaan yhtään ole tavoite, ainakaan meillä kummallakaan ei ole tavoite, että Pohde kutsuisi meitä, koska emme me usko, että sieltä yhtään parempaa on tulossa. Pohteella on omat ongelmansa. Siellähän on esimerkiksi Oulaskankaan sairaala, joka on vähän saman suuntainen kuin Länsi-Pohja, niin suuret ongelmat. Siellä on perusterveydenhuoltoonkin pitkät jonotusajat. Joo, niin on. Epäin nyt ei Pohdeella halukas ottaa. Niin. Mutta eihän ne voi, jos valtion määrää. Sehän toimii samalla kuin kuntien liitokset. Tämähän on tämä arviointimenettely, sehän on kuntajako, tai kunnilla on sama menettely. Siellä oli... Joo, minä mietin sittenkin, kun tämä muistoyhdistys, sehän pitää täällä Kolarissa sitä tilaisuutta ja piti Sieppijärvelläkin, mutta todennäköisesti se on Sieppijärvelläkin loppuun. Että sekin olisi kauhean tärkeää tulla syrjäkylilläkin, että olisi jotakin, vaikka sen puitteissa kokoonnuttaisiin. Kyllä sitä muistisairautta varmasti on meillä joka kylällä, mutta miksi ihmiset niillä ei ole autoja, ei niillä ole korttia, ei nämä ihmiset, jotka sitä pääasiassa tarvitsisivat, ei niillä ole niin helppo lähteä sieltä. No. Että mikä taho se on, joka sitten ottaisi tätäkin asiaa siellä esillä, että kyllä häytyisi olla niillä ikäihmisillä, koska sitä kotihoitoa niin korostetaan ja se pitäisi olla kotona. Vissin hautaan asti se paikka. Kyllä siihen pitää jotakin tehdäkin, että sinne on ne paikat siellä kotona. Ei ne ole ne paikat siellä syrjäkylillä kotona, jos siellä ei mitään tilaisuuksia ole näitä ikäihmisiä. Näin minä vain ajattelen ja näin se todellisuudessa on. Sehän toimii täällä Kolarissa tuossa kerhohuoneella se muistokaa. Joo. Mutta minä en tiedä sitten, että onko sitä Sieppijärvelläkään enää.
Joo. Ei sitä se on ollut Siepjärvellä, että mä muistin, se lopetettiin aluevaihteessa. Kun meikä ajattelin, että ketä lähestyisi, että sanoisi vaikka, että jos meille hommattaisiin kyytti sinne Sieppijärvellekin, että ei niillä ole toisilla autoja, eikä mietiä, onko se laillistakaan, että joku lähtee kyytikin niitä toisia. Mulla on joskus sanottu sitten vuosia aikaa, että ei se ole laillista. Enkä lupaakaan, noin minulla ole teitä lupaakaan. Kyllä siinäkin on semmoinen puutekohta, joka pitäisi korjata. En tiedä, miten se tapahtuu ja tapahtuuko se mitenkään, kun miettii näitä maksuja ja näitä ja varmaan siihen menetelmäksi. Joo, sehän on just sitä järjestötoimintaa ja sitä yhdistystoimintaa, se muistikahvilaki. Ja se, ne Lapha rahoittaa, joo, ja nythän niistä just isolla kynällä onhan niitä pyyhkimässä yli niitä. Joo. Mutta siinäkin on, joka on vapaaehtoistyössä sitten ollut aika paljon. Olin 22 vuotta puheenjohtajanakin aivan omasta arvosta, kun se on niin kauan. Niin kyllä siinä on mahtava se määrä, mikä tekee sitä vapaaehtoistyötä. Sitten jos osaa vähän leikkoa ja laittaa niitä tilaisuuksia, ja siinä on vaikka mitään. Niin siinä ei ole kyllä tienattu mitään, että saavat päättäjät olla ihan rauhassa siellä aivan valtakunnan tasollakin. Ainakaan se äänestys sekä moni mukaan, että kyllä ne vapaaehtoispohjalla kyllä. Ei niissä kyllä rikasti. Niin, ei varmasti. Sillä niin kysyn sitä päivätoimintaa hommaa, kun sehän ei ole niin kuin lakisääteinen palvelu. Ja Kittilässähän on vielä, se on sitä niin sieltä kunta-ajalta niin kuin periytynyt. Niin aika ennakoitavissa on, että se on semmoinen, joka ainakin Laphan toimesta loppuu. Ihan mielenkiintoista, jos täällä Kolarissa on niin kunnan puolesta niin jotakin vastaavaa tai näin. Niin toimiiko samalla ainakin nyt mikä on se päivätoiminta, niin sehän on vähän semmoinen omaishoitajien vähän semmoinen tuki, että he pääsevät asioimaan siinä samalla kun käy päivätoiminnassa niin se toimeksiantaja. Niin jotakin semmoista täytyy Kittilässä kehittää. Mutta niistä maksuista, kun muutaman kerran jo tullut, niin sehän nyt hallitushan se päätti, että nostethan niitä, nehän nostaa niitä, jos on oikein käsittelyä, ne nostaa niitä ylärajoja, mihin voi nämä maksut korottaa, että nehän vie sitten rahaa. Eli ne tavallaan niin kuin, nehän pakottaa vähän tähän sinne tappiin, varsinkin jos on hyvinvointialue, joka on arviointimenettelyssä ja näin, niin silloinhan ne on pakko olla siellä ylärajassa ne maksut. Mutta oliko 240 miljoonaa vai mitä ne sotesta säästää. Jos ne säästää sotesta, niin silloinhan ne tarkoittaa sitä, että ne hyvinvointialueen rahoitusta vähentää. Näin siinä tulee käy. Tulihan sehän on kylläkin se maksukatto, oliko se 800 vai paljonko se oli. Ja sitten taas joka niin kuin paljon käyttää, jolla niin kuin nykyisin maksukatto jo täyttyy, niin sehän ei sillä lailla niin täyttää. Se on 800, sitäkin nostettu. Joo, niin varmasti. Ei ole niin kuin yksi ministeri mietti, että no eihän niitä kerran tarvitse maksaa kurimaksua. No se ei kyllä tiedä tästä maailmasta. Joo. Joka kerran se maksetaan poliisimaksu, kun mennään keskussairaalahan niin paljon tarvinnut niitä ja hyviä palveluja on, mutta kaikkihan tieteen maksaa. Eihän ilmaista palvelua ole. Mutta että niitä on nyt 2-3 vuoden aikana nostettu 90%, niin on kai siitäkin tullut jotakin lisää. On niitä niin paljon nostettu. Eihän ne palkatkaan ole nousseet 90% niitä työttömiä. Ja mihin ne menee? Se on mennyt sen hyvinvointialueen sen alijäämän tilkittämiseen. Että silloin oli viime kauden viimeinen kokous, oli budjettikokous, me oli silloin varalta, olin siellä. Niin muista oliko se, muistaakseni 2,5 miljoonaa oli se niiden maksujen korotus. Niin se on kuitenkin
ihan merkittävä. Plus sitten kun siellä hyvinvointialueella ei ole verotusoikeutta, niin sehän on käytännössä niin kuin isoin tulonlähde. Sille on ne asiakasmaksut. Niin, että tässähän on niin kuin ihan hyvä niin kuin sitä hehtaaria vähän havainnollistaa se, että nyt mitä tehtiin niitä palveluverkkopäätöksiä tällä perustasolla, vuodeosastoja, niin lakkautettiin lisää, niin se taisi olla 6 miljoonaa olla se. Niin, se palveluverkko asia. Niin sitten kun ajattelee, niin 2,4 miljoonaa, niin se taitaa olla, se oli muistakin 0,9 miljoonaa, siis se niin kuin nettovaikutus, jos ajatellaan, että kotisairaalaa pitää lisätä, niin sehän on noin 3 vuoden osaston verran, oli se korotus silloin. Onhan niillä merkitys. Miten täällä on muuten, uskaltaako sieltä kysyä, että miten täällä on pärjätty ilman vuodeosastoa? On nyt kyllä kotona sänkkä. Niin. Miten se pelaa se kotisairaala? Sanon omalta kohdalta, että minä pärjäämme oikein hyvin. Meillä on niin hyvä palvelu, kun meillä kotisairaala toimii ja siinä on hyvät työntekijät. Niin eihän mulla tämän parempaa palvelua ole ikinä. Mä olen aivan kuin joku unikaalinen, minut hoidetaan henkilökohtaisesti kotona silloin, kun tämä oli huonompi tämä tilanne. Ja se on suhteellisen, miettihän, että se on suhteellisen edullinen. Kun joku sanoo, että sekin maksaa, no ei ilmaispalveluja ole minkäänlaisia, mutta tämä on, minä tarvitsen olla 3 vuorokautta, minä vertaisin siihen. Jos mä olen 3 vuorokautta keskussairaalassa, niin sillä rahalla mulla tuli kuukauden nämä kotisairaalan ihmiset ensinnä joka toinen päivä, nyt jos on huonompaa. Mutta nyt on joka 3. päivä ja kun nyt on itsekin täällä, niin me rupamme kyllä Lahdessa. Että on meillä hyvääkin palvelua tässä, että emme ole tuommoista hyvää. Muin hyvää nähnyt, jotka tuolla syrjäkyvilläkin asuvat, että aina lähdetään. Mutta emme ole sillä lailla, mullakin on kyllä monia sairauksia, mutta emme ole sitä vuodeosastoa sillä lailla vielä ainakaan. Enkä mie pidä niin ikävää siellä sairaalassa, kun nyt koen, että mie pysty kotona olemaan, niin sehän se paras paikka on. Ja sitten kun mä olin siellä keskussairaalan vuodeosastollakin 3 vuorokautta jälkeen näiden toimenpiteiden, niin se sitten sanoi, että pitäisi lähteä Kittilään, jos on aivan hyvin matkailua vaattaa, mulla on aivan samalla kuin sen sieltä kotia pääsin. Sehän on aivan sama, kun ihminen on sairaalassa. Sitten tietenkin just vertaa omaiset käydä, mutta minä sanon, että minulla on niin lyhytaikaisia nyt sairaalassa jo 2 viikkoa oikein. En minä niin kauheasti kaipaa kotia, kun minä tiedän, että minulla ei siellä kotona semmoista palvelua, että minä häätyisin ainakin itse tehdä sinne jotain kerrojuutta jaksaa, niin se on parasta. Joo, Ennille vastaan tuohon, että varmaan niin just näin, niin kuin siis sanoit, että nyt kun se kotisairaala toimii, niin siinähän oli tietenkin niitä käynnistysvaikeuksia hyvinkin paljon. Ja sehän on aivan tavallista ja luonnollista, että kun uusi palvelu otetaan käyttöön, niin eihän siitä heti tule sitä parasta mahdollista, ja ainahan siinä on kehittämistä, mutta sekin, että onko se vuodeosasto vaikka Pellossa tai Kittilässä tai Muoniossa, ja kun kolarilaiset tietää sen, että se on niissä, niin sehän on varmaan monelle sekin, että se on ok. Mutta että jos sitä ei tiedä, että se on vaikka Sallassa tai Sodankylässä tai Ylitorniolla, että on tämmöistä niin epävarmuutta koko ajan. Mutta nyt minä luulen, että se on aika paljon niin tasoittunut, että aika paljon on Pellossa tai Kittilässä ja on varmaan Muoniossakin käytiin on, mutta että enemmän olen kuullut, että Pello on käytössä ja sehän on luonnollinenkin suunta vaikka eteläpään kunnan ihmisillä. Niin. Sitten kuitenkin kun se taksi siinä on oma vastuu, niin se sitten maksaa saman verran tuleeko Pellosta. Sitten, mutta jokuhan senkin välin maksaa, se on tietenkin valtio. Niin, no Kelahan sen, tai sitten se maksaa hyvinvointialue, jos on sairaalan sisäistä kuljetusta. Joo, se on sairaalan sisäistä. Joo, niin se on. Mutta kyllähän se vaikea ajattelee, että näin harvaan asutulla alueella, missä me asumme,
Niin eikö se kuitenkin ole se meno, kun sen Kelakin maksaa, niin eikö sitäkin maksaa sitten samalla lailla verotuksia? Maksaa kyllä. Joo. Että Samasta veronmaksajien ainahan se on pussista. näin harvaan asuttu, niin se on kallista. Joo. En tiedä paljonko siinä tuli säästöä, että vuodeosasto lakkautettiin, mutta itse vain henkilökohtaisesti sanon, että minun palvelut ei ole kyllä siitä, että kyllä monesti olevan näiden sairauksien vuoksi Rovaniemellä. Juuri täällä Siellä oli No, miten tuo sakko on tullut esimerkiksi täällä taloudessa? Helena on kyllä paljon puhunut, että Mä olen siitä puhunut ja tehnyt sinne aloitteita ja muita tuonne hyvinvointialueen valtuustoaloitteitakin tehnyt, mutta siellähän on niin hidasta se aloitteiden eteneminen. Mutta se, että silloin kun tämä kotisairaala käynnistettiin, niin silloinhan oli se, että kotisairaalalla on lupapaikka palvelukoti Tannassa. Ja siellä, että on sitten kotisairaala hoitaa niin päiväaikaisen niin tämmöisen sairaanhoidollisen puolen saattohoidosta. Sitten siellä se Tannan henkilökunta osallistuu myös siihen saattohoitoon ja siihen sen hoivan osalta ja yövuoroissa. Ja sitten yövuoroissa se vastuu on pellon osastolta, saadaan se ohjeistus ja ensihoito on siinä. Oli yksi linkki, mutta minun mielestä sitä on vähän käytetty. Niin en ole kuullut, että siinä olisi ollut paljon käyttöä, mutta Se paikkahan on kyllä käytössä, mutta ei ole saattaa. niin, kun se on myös sosiaalipuolen kriisipaikka. Että siinä on vähän se, mutta kyllä sitä on yritetty ja toivottavasti se uusi sote-keskus, jos me sen nyt saamme, niin se korjaisi tätä asiaa. Mutta eihän se silläkään hoidu, että kun valtio laski hoitajamitoitusta 0,6, se oli 0,65, niin valtio laski, sehän tuli ihan tuolta valtion taholta se hoitajamitoituksen lasku, niin sehän otettiin tieteen välittömästi käyttöön. Ja silloinhan se tarkoittaa, että niitä hoitajia on vähemmän hoitamassa. Että jos saattohoitoa järjestetään vaikka omassa kunnassa, niin siihen pitää löytyä resurssit myös. Että ei riitä, että se sama henkilökunta siellä hoitaa sitä perustyötä, niin ne myös on sitten siinä saattohoidossa mukana. Niin se on erittäin kuormittavaa hoitoa, niin se on yksi, mikä siinä pitää erityisesti huomioida. Oliko sinulla kysymys? Kyllä mulla itse asiassa on kysymys. No hyvä. Tuli minun ajatukset, se ei liity tähän ruohonjuuritasoon, mutta kysymys on semmoinen, että meillähän on Lapin keskussairaala aika Oulussa on yliopistollinen keskussairaala. Ja tämä Kemihän on sen toimintoja ajettu pikkuhiljaa alas. Ja Perämeren kaarella asuu 50 000 ihmistä. Lapin väki nyt muodostaa 74 000. Ja tällä hetkellä julkisen liikennepalvelut ovat koko ajan paremmat niin Meri-Lapin alueella, Perämeren kaarella, Oulun alueella. Ja jos nämä 50 000 asukkaan Perämeren kaari valitsee palvelut Oulusta, ja he alkavat hakemaan ja käyttämään yhä enemmän ja enemmän kohteen palveluja, koska sinne tulee pikkuhiljaa moottoritie, raideyhteydet paranee sinne. Meillä jäätiin noin 120 000 ihmistä Lapin alueelle, jotka käyttää Lapin keskussairaalan palveluja. Minkälaisena te näette, jos katsotaan 10-15 vuotta eteenpäin käsin, että meillä onkin vain ja ainoastaan 120-125 000 ihmistä, jotka keskussairaalan palveluita käyvät. Käykö niin, että valtiovalta alkaa ajamaan pikkuhiljaa sitä alas ja siitä jonkun aikaa meistä tulee yksi osa pohjaa? Näistähän oli, kun oli se arviointimenettely, kun alkoi ja puhuttiin, niin kuin, tai he esittäytyä näin poispäin. Näitä kysyttiin paljon, mutta kyllä, ja minä niin kuin uskonkin sen, kun mitä sanot, että se on kuitenkin, ne tulee niin laaja siitä alueesta,
Ja tässä kuitenkin on Lapissa semmoisia toimintoja niin kuin turismia, kaivostoimintaa ja monta muuta. Että sehän niin kuin aivan perustavalla tavalla niin kuin sitten se yhteiskunnan palvelulupaus muuttuisi siinä. Että niin kuin tämä, että meillä Lapissa on olemassa keskussairaala, että se kyllä niin kuin hyväksytään ja pidetään niin kuin hyvänäkin ja toivottavana. Mutta sitten taas niin kuin tuo ihan oikea kysymys tuo, että kun se on se 50 000 ihmistä siinä lähellä ja hyvien yhteyksien päässä siitä Oussista, niin niin kuin se keskustelu siitä, että jos sieltä Länskästä jotakin palveluita, ensinnäkin se, että se keskustelu, kun sehän kuulostaa koko ajan siltä, niin kuin oltaisiin lakkauttamassa se koko pytinki, taikka tekemässä terveyskeskus, niin siinä kuitenkin jää erikoissairaanhoidon palveluita, päiväkirurgiaa ja tuommoista, niin luulta teille kolarilaisille kelpasi semmoinen terveyskeskus oikein hyvinkin. Tämä on niin kuin jännä tämä hyvinvointialueen aika, kun se rahoittajahan on valtio. Se on yksi ja sama niin kuin valtion kannalta, että menneekö ihminen sinne Oussiin vai LKS, kun sehän se valtio maksaa sen, mutta se on niin kuin eri taskusta mennä. Sitten kun se menee sinne Oussiin, niin tämä nykyinen systeemi, millä ne pystyy niin kuin laskuttamaan sitä, kunnatkin laskuttaa toisiansa. Se toimii sillä lailla, että jos tullaan vaikka Kittilhän joku hakehan palvelua jostakin, saattaa vaikka koulupuolta tai varhaiskasvatusta tai jotakin, niin kyllähän siihen lasketaan kaikki mahdollinen, mitä vaan voidaan ajatella. Että tavallaan niin kuin sen asiakkaan osuus niin sitä koko ketjusta laskutetaan sieltä, eikä niin, että kuinka paljon lisäkustannuksia aiheutuu siitä, että tämä yksi lapsi vaikka tuli varhaiskasvatuksen tänne Kittilään. Tähänhän pitäisin outona, jos ei tule jossakin vaiheessa jotakin lainsäädäntöä. Sillä on niin tarve niin kuntataloudessa ja sitten varsinkin hyvinvointialuetaloudessa, jossa kuitenkin maksaja on aina sama, se on valtio. Sitten näiden hyvinvointialueiden välinen talous niin saattaa kärsiä siitä, että ne laskuttaa toisiansa. Miten sattuu? Tuleeko jotakin sääntelyä, että mikä osuus kustannuksista voidaan laskuttaa vai tuleeko kiinteät hinnat tai jotakin, mutta kyllä minun mielestäni se on kuulostunut siltä, että siihen tulee joku järki. Sitten se tavallaan, kun tuo on niin tosi paljon siitä keskustelusta, mikä on niin nimenomaan tästä Länskästä, niin se tavallaan niin se Meri-Lapin argumentti, se perustuu aina täysin siihen, että 90% porukasta, ellei enemmänkin, niin lähtee Oulun keskussairaalaan. Mutta ne laskelmat, mitä on tehty ja mitä on NHG tehty ja näin, niin sitten otetaan huomioon se, että kun ei se valinnanvapaus koske kaikkia palveluita. Niin se on ihan totta, että se tavallaan säästö, mikä voitaisiin mekaanisesti laskea, niin sitähän syö se Oussin suuntautuminen. Siinä on meillä ollut semmoinen haitari aina esitelty, että tämä säästää joko näin vähän tai skaalalla niin kuin näin paljon, riippuen, että kuinka paljon sinne ohjautuu sitä porukkaa. Mutta kysyn tätä jatkuvasti sen takia, koska sehän on selvä, että keskussairaalan palvelut on mitoitettu saada 75. Jos niitä palveluita ei käytetä, tai esimerkiksi sanotaan nyt vaikka, että 50 000 ihmistä hakee palvelunsa sieltä pohteen puolella, niin sen jälkeen aletaan katsomaan, että teillähän on vajaa täällä, ja palveluita ei käytetä, ja niitä aletaan pikkuhiljaa supistamaan, koska mehän pitää aina katsoa 10-15 mitä siellä on tulossa. Sen kuulin tuolla, että Ouksissakin on alkaneet enemmän ajat. Se on ja mistä seudulta mennään sinne voi näin. Oulussa terveyskeskusjonot on pitkiä. Mutta se valinnanvapaushan ei ole esimerkiksi, kun sulle laitetaan vaikka lähete erikoissairaanhoitoon, niin se siinä vaiheessa voit sen valita.
Mutta esimerkiksi niin akuutissa akuutissa hoidossa, niin se on lähinsairaala. Että mikä se on sitten se lähinsairaala, että ei se valinnanvapauskaan aivan kaikkia niin kataa. Ja sitten nythän kyllä on kieltämättä julkisuudessa, niin kuin Akselikin sanoi, että ja niin kuin Seppo Siekin sanoi, että sullakin on vähän semmoinen mielikuva, en tiedä vai vähän niin kuin karrikoitko, mutta että se, että länskä loppuu, ei se loppuu, 92% sen palveluista säilyy edelleen. Se ei lopu, siellä säilyy ympärivuorokautinen akuuttipäivystyskin ja tietenkin lääkärin päivystys ja röntgen ja laboratorio ja kaikki, niin ei meillä ole yhtään sen tasosta terveyskeskusta, minkälaiseksi se Länsi-Pohja on jäämässä. Tietenkin minä ymmärrän sen, että Länsi-Pohjan väestä se tuntuu siltä. Ja kun sieltä niin vähenee niitä, mutta kun meillä on se kuitenkin se terveydenhuoltolakikin siellä takana, joka määrää, että Lapissa näistä monialaisista erikoishoidoista vastaa Lapin keskussairaala ja Oulun yliopistollinen sairaala. En missään nimessä ajatellut, että Länsi-Pohja olisi lakkaamassa, vaan ne ihmiset, jotka tarvitsevat esimerkiksi lähettelän palvelusta, niin Lapin keskussairaalasta päättävätkin siinä valinnanvapaustilanteessa valita sen Ouluun. Niin tätä niistä 50 000 asukkaasta eivät he kaikki tarvitse yhdellä viikolla eikä 2 viikolla Lapin keskussairaalan palveluita, mutta pitkällä aikaa. Sehän se suurinta kiistaa aiheuttaa se 4 tehovalvontapaikkaa. Ja siellä on tällä hetkellä 3 tai 4 anestesialääkäriä virassa, jotka hoitaa sitä, jotka on niin virkalääkärillä siellä. Mutta sitten jos ne tehovalvontapaikat on 24/7, niin sinne tarvitaan 12 anestesialääkäriä. Ja mistä ne saadaan ne anestesialääkärit? Tietenkin aina rekrytoidaan niin paljon kuin mahdollista, mutta esimerkiksi Oulaskannassa on joutunut siirtämään paljon leikkauksia ja siellä toimintaa on joutu heikentämään sen takia, kun niitä erikoislääkäriä on niin vain saa. Ja mitä maksaa sitten ostopalveluna? Se on toinen puoli tässä. Ja mitä ne erikoislääkärin ostopalvelut sitten maksaa? Ne maksaa. Jos yhden anestesialääkärin tämä Anu Maksimo sanoi viimeksi siellä kokouksessa, että yhden anestesialääkärin viikonpäivystys on 10 000. Niin siitä voitiin niin ajatella, että mitä kaikkia ne erikoislääkärin ostopalvelut maksaa. Laphan alijäämä yksi syy on ne raskaat ostopalvelut. Tavallaan kun täältä tulikin on se, että millä lailla Lapha niin kuin pystyy minimoimaan sitä niin vuotoa sinne OUSin puolelle, niin on nimenomaan, että meillä on kerta kaikkiaan lyhyemmät jonot esimerkiksi. Ja sitten toinen on, niin sehän lakkasi se synnytysosasto sieltä Kemistä, niin nehän on nyt mennyt 50-50. Niin siihen vaikutti se, että Laphahan päätti, että LKS:ssä niin se on niin kuin ilmasta, että sieltä ei tule laskua per niistä päivistä. Niin tuommoisillahan sitä on niin kuin pystytty jonkun verran rajoittamaan, mutta tietenkin se, jos ajattelee nyt tällä vähän niin kuin Lapin keskussairaalan piirissä, niin kuin nyt tällä hetkellä asuvana, niin onhan se niin kuin meidän etu, että niin kuin yritetään kilpailla sen kanssa, sen OUSin kanssa, että niin kuin jonot olisi mahdollisimman lyhyet. Ja sitten mitä tulee tehonvalvonnasta vielä, niin tuli semmoinen mieleen, että kun itse en ole mikään terveysalan ammattilainen, mutta nämähän on monesti semmoisia, että jos on joku toiminto, niin
se vaatii käytännössä muita toimia, niin kuin tämä anestesialääkäri ja näin. Niin sitten meillähän tuli niin kuin oikein pätevä selvityslausunto siitä, että jos on tämmöinen, että on 4 tehovalvontapaikkaa, niin miten sitten, jos tämä tehovalvontatarve muuttuukin tehohoidon tarpeeksi, niin pitää olla enemmän sitten niin kuin valmiuksia sillä sairaalalla, niin se on niin kuin potilasturvallisuusriski. Että se niin kuin on lainsäädännön mukaan mahdollista, mutta onko se enää järkevää? Onko se järkevää rahan käyttöä tilanteessa, jossa me joudumme miettimään, että mistä tuolta ja tuolta pannaan vuodeosasto kiinni. Niin, ei se minun mielestä ole. Niin, tämä on niin kuin semmoinen tosi mielenkiintoinen tilanne. Minusta olikohan se niin kuin, tavallaan niin kuin ylikapasiteetti, tai jos ajatellaan niin kuin semmoinen tarve vakioituneiden kaiken maailman muuttujien ja tämmöisten kautta laskettu se meno, mikä pitäisi olla Lappan alueella erikoissairaanhoidossa. Ja sitten, mikä nyt on, niin jos muistan oikein, niin olikohan 17 miljoonaa vai paljonko se oli se, tavallaan niin kuin se klappi. Ja jos meillä on 40 miljoonaa pitää tehdä se, keksiä niitä säästöjä, niin se on aika merkittävä osa, 17 miljoonaa. Niin jos siitä toteutuu vain 2/3, niin tarkoittaa sitä, että pitää se 6 miljoonaa, että pitää säästää jostakin muualta. Ja niitä isoja rahavirtoja, ainahan voi tietenkin, se tulee aina tosi monesti se, että hallinnosta pitää säästää ja näin, ja sieltä säästetään. Siellä on aika paljon kaikkea tapoja, millä sillä voidaan tehostaa ja näin poispäin. Mutta ne isot rahavirrat, niin ne on nämä sosiaalipuolen palvelut ja perusterveydenhuollon palvelut. Siellä sitä rahaa virtaa paljon ja sinne ne sitten kohdistuu, varsinkin jos se juustohöyläämällä tulee. Sitten niin kuin pelastuspalveluja, tosi harvoin tulee puhuttua pelastuspalveluista, koska ne siirtyi silloin jo aikaisemmin. Ei ole ollut itse en ole niin kunta. Niin, itse en ole ollut kuntapäättäjänä, en kovin kauaa kerennyt olla niin kuin sillä lailla, että se olisi ollut kunnilla, niin niillähän on tavallaan se heijä sote-uudistus ollut jo. Sehän on niin kuin aika lailla niin kuin optimoitu se pelastuspuoli jo. Että sinnehän ei voi, varsinkin tämmöisillä etäisyyksillä, sinne pelastuspuolella ei voi vyöryttää säästöä. Sehän ei mitään kestä. Niin se on sitten sosiaalipalvelut ja perusterveydenhuollon palvelut, niin ne säästöt. Näin se on. Ja sitten monesti tulee, että eikö LKS:stä pidä säästää, niin sillähän pitää tehostaa nimenomaan sen takia, että sinne tulisi se, ajatellaan vaikka se 50% siitä 50 000 ihmisestä, niin sehän vaatii tehostamistoimia siellä. Koska siellä on, sitäkin selvitettiin, siellähän oli vajaa käyttöä ja siellähän on tehostunutkin nyt jo toiminta. Että sehän ei pidä paikkaansa, että tässä jotenkin kun annettaisiin vain LKS:n olla miten haluaa ja mihin tulisi kaikki. Se vain näkyy eri tavalla eri paikoissa. Pelastuspuolellahan oli se, kun Lapin liitossahan tehtiin jo semmoinen, se organisaatiokuvio, sehän oli valmis. Ja niin sitähän on nyt jälkeen vähän puhuttu, että pitäisi olla tässä sosiaali- ja terveydenhuollossa sama pohja. Vaikka näin, niin kuin täällä on tämä Tunturi-Lappi, sitten Itä-Lappi ja sen neljän seutukunnan alueella. Mutta tämä nyt on se jakomalli, mikä meillä nyt on. Niin tällä varmaan täytyy mennä, mihin asti mennään, että voi ihan tähänkin tulla muutoksia, mutta niin meillä on nyt aika paljon kuitenkin nämä asiat, niin kuitenkin näen sen arviointiryhmän roolinkin, vaikka jotenkin mielestä se on vähän puuhaa juttu, mutta kun se on sieltä hyvinvointialuelaista se arviointiryhmän rooli, niin eihän me voi aivan senkään niitä
ohittaa niiden esityksiä ja katsoa niitä vain, että no joo, ne on, mutta me teemme kuitenkin niin kuin me itse haluamme ja niin kuin me itse päätämme. Koska olemaan me tietenkin, mehän siitä vastuussa olemme niistä päätöksistä, jotka tehdäänkö me sitten arviointiryhmän mukaisia vai tehdäänkö me joku viranhaltijan ja työntekijöiden tekemän esityksen pohjalta, niin kyllähän me siitä vastuussa olemme, mutta kyllä meillä on hyvä huomaa, että punnitaan, että mikä on se oikea päätös. Mistä se arviointi on? Valtiovarainministeriön määrä. Ja se on siellä silloin kun perustettiin tämä hyvinvointialueet, niin sehän on sinne lakiin kirjattu. Se, että se puuttuu. Niin, se valtiovarainministeriö käynnistää liian suurten alijäämien takia käynnistää sen arviointimenettelyn. Ja nythän meillä se kesäkuussa loppuu ja toivottavaa tietenkin olisi, että meillä sanottaisiin, että arviointimenettely oli tässä, teillä on päästy hyvin eteenpäin, että voitte tästä jatkaa, mutta meillä voi alkaa uusi arviointimenettely. Tai meillä alkaa aluejakoselvittely, jolloin me aletaan miettiä, että olemmeko me pohjassa. Että siellä on niitä vaihtoehtoja sitten sen kesäkuun jälkeen. Onko muuten tuo hammaslääkärin homma, niin onko se koko Lapissa yhtään? Ei, Kolarissa. Miten koko Kolarissa ei hammaslääkäri? Kolarissa on 2 hammaslääkäriä, mutta se on yksi palvelu, josta kuuluu aika paljon, että on vajetta ja on puutteita. Niin ei varmaan ole joka paikassa niin huonosti, mutta ei sitten ole, nyt keväällä olikohan se Lapin kassasta vai Rovaniemestä, että Rovaniemellä oli taas pilvot kasvanut. Rovaniemihän nehän sai sitten Rovaniemen hammashoidostahan tuli uhkasakkokin, että ne joutui sitten siihen erityisesti panostamaan, mutta sekin tarkoittaa sitten ostopalvelua ja mientiä, mikä se on, mikä täällä. Ja olen sitä kerran kysynyt johtavalta hammaslääkäriltä ja silloin mulle vastattiin, että on paljon sijaisia kestänyt. Mutta en tiedä sitten, enkö niitä saa kuntoon niitä sijaisia estämiä. Ainakin käsittänyt, että Kittiässä olisi lääkäri kyllä ylipäätänsä niin aika hyvä. Me lähimme aika hyvästä tilanteesta tähän, että en ole kuullut, että olisi hammashoidossa. Niin. Hammashoidossa ja sitten ylipäätänsä meillä lääkärit tänne. Meillähän terveyskeskuslääkäritilannehan on. Meillähän on ne 4, jotka on olleet jo vuosikymmeniä 4 lääkäriä siinä virassa. Niin, ei siellä minun mielestä ole tehty mitään muutoksia, että niitä olisi vähennetty, mutta hammashoitolasta, hammaslääkärille pääsyä on siitä on tullut paljon palautetta. Joo. Niin sitä kanssa käsittänyt, että mitä se Lappa suunnittelee jotakin erikoisampulanssihommaa sinne. Että se tulisi niin tuollaiselle palopaikalle ensimmäisenä ja Kolarin paikalle. Että minusta se oli aika erikoinen suunnitelma. Syksyllä kouluttamaan niitä. Täytyy sanoa, että mie en ole tuosta kuullut. Se on etelä ollut kokeilussa. Joo. Se oli ollut jossakin kokeilulla, niin oliko se tuolla Itä-Kairolla? Joo. Ei se ole Lapin lähdössä ollut kokeilu, se on ollut tuolla Keski-Suomessa. Keski-Suomessa. Mutta että kuitenkin semmoista sen niin suunnittelevat. Mutta täytyy sanoa, että eihän täällä ambulanssikerkiä. No ei, ja sitten siellä niin ja Nikko toimi sitten aivan niin kuin poliisina, että ohjaisit liikennettä. No, kyllä se Rovaniemeltä kun lähtee tänne ohjaamaan liikennettä, niin kyllä ne vähän aikaa ennen kuin selvetty. Se minusta jotenkin tuntui ihmeellistä, että nyt kun on kuitenkin niin tiukkaa, niin keksitään tuommoista sitten. Eikö tämä ambulanssi niin sammutti tekaa paljon? Joo, aina joo, että ne koulutetaan sieltä, ne alkusammutuksenkin tekevät, niin kyllähän se on aivan, koska se on ihmeellistä, että kuitenkin luetaan koko ajan, että pitäisi niin supistaa jotakin, niin sitten aina lisäämään vain. Eikö sulla oli? Niin vain sillä lailla henkilökohtaisesti
sanooko, että Pellossa ja Kolarissahan on sama, joka hoitaa nämä hammaspalvelut. Niin kyllä siinä täytyy sanoa, että on iso ero, kun meni Pelkoja. Me yritti mennä Kolariinkin, yhden kerran mulla on onnistunut pääseen sinne. Niin Rovaniemeltäkin se kirurgihammaslääkäri sanoi, että siellä menet Kolariin seuraavana aamuna tulee vuotoja. No mitä vuotojahan tuli ilman. Niin ei ollut missään ilmoitettu, edes ainakaan melu huomannut, että se on kiinni. Siellä oli yksi avustaja sairastunut, niin se lyötiin koko, eikö siinä ole monta työntekijää. Niin kyllä minä ajattelen, että se on isot erot, että Pellossa kuitenkin, ja tuolta eteläpäästä sehän on aivan oikein, että käyttävät Pellon palveluja, koska se ihminen, joka tarvitsee niitä, niin se tarvitsee ne. Että on siinä kyllä isoja eroja, jos muillekin on sattunut, ja on tietenkin sattunut vastakin joku kertoo hänen kohtalusta. Joo, mutta se on nykyisin sekin, että Pellon käynti sinne soittaa. Että on yhteyttä sitten kovaa. Minä olen päässyt sinne. On päässyt, mutta se on nyt mennyt sellainen. Sitä voi tiukentaa, että eihän nekään niin monta kuntaa jaksa ottaa sinne, jos Kolari ei jaksa sitä yhtä. Jossakin vaiheessa oli, että piti kaikki palvelut. Sillä voisi saada. Siellä oli puheenvuoro. Joo, minunkin on tuollainen. Ja sitten nämä turistit huiput, niin kuka ne syövät tuota lappaan kapasiteettia? Pystytäänkö siihen aivan täyspaikassa tässä? Niin, ottaako valtio sitten huomioon se, kun se niitä rahoja jakaa? Siinähän on se valtion osuus, siinähän on se asukasmäärä, niin siinähän ei ole sitten, kun ne jotka asuvat kunnassa vakituisesti. On sillä alueella. Joo. Että kuitenkin täällä niin Ylläksellä ja Levilläkin varmasti on aika paljon sellaisia, jotka on aika paljon tuolla mökeillä kuukausitolkulla asuvat ja käyttävät kuitenkin näitä palveluja. Jos olen oikein ymmärtänyt, niin niitä varsinaisia terveyspalveluita, niin niitä aika paljon ohjautuu niin kuin yksityiselle. Sitten taas niin kuin pelastuspuolihan sai sen 1 miljoonaa. Niillähän nostettiin rahoitusta, tätä valtion rahoitusta viime vuonna. Ja tämän vuoden budjetissa niin on se 1 miljoona lisää. Tosin se, nyt en kyllä muista, että menikö se tavallaan ylipäätään niin alijäämään kattamiseen. Niin, että ei sitä sillä lailla niin kuin, tässä tilanteessa, niin se meni sillä lailla, että tavallaan niin kuin, ei tullut niin kuin esimerkiksi lisää ambulansseja sillä 1 miljoonalla sitä, mitä nyt sai. Mikä on tietenkin tosi sääli, mutta näin se vain täytyy tehdä. Mutta niin se, että ne pitkät välimatkat, niin nehän on jo huomioitu ainakin sen arviointiryhmän mukaan, niin ne on jo huomioitu siellä perusrahoituksessa. Näinhän meille ja niin kuin Myllyvirta sanoo, että niin useassa muussakin maakunnassa, jossa on pitkät välimatkat, niin kyllä ne on siellä perusrahoituksessa valtionavuissa huomioitu. Että mutta kyllähän meillähän kävi siinä yhdessä seminaarissa niin ensihoidosta ja tuosta päivystyksestä Lapin keskussairaalasta niitä johtajia puhumassa siitä, niin onhan ne ruuhkahuiput silloin, tai silloin turistiaikana, niin onhan niitä. Ja kyllähän niistä yritetään kaikin keinoin selvitä, että välillä menee pitempään odottaminen ja väliin niitä siirretään suoraan omille paikkakunnille, niin kuin on tehty kautta aikaa. Silloin kuntien aikana, niin eihän niitä kaikkia pystytty hoitamaan näissä 2 sairaalassa, mutta niin kyllähän se isompi rahoitus pitäisi olla, ja kyllähän se rahoituslaki on jo epäonnistunut, mikä oli tässä hyvinvointialueiden se perustamisessa, niin se rahoituslain ja siirtymätasaukset, joka on niin Lappan alijäännistä, niin onko jopa 60%. Oli jo 60 miljoonaa, meillä se oli se alijäämä oli 100 miljoonaa silloin se niin kuin tavallaan ennen kuin mitään näitä
ohjaustoimenpiteitä. Se on se siirtymätasaus, mutta se tosiaan niin kuin se harva asutus, niin se on kyllä perusrahoituksessa huomioitu. Ja tässä on niin kuin hyvä niin kuin semmoinen huomata, että kun osahan puhuu, niin kuin se menee katsoa vaikka Lapin Kansan kommenttipalstaa aina, kun näistä puhuu näistä ensiratkaisuista ja näistä, niin siellä on aina se osa kommentteja, jotka on sitä, että joo, ei kun pohti se vain, se on parempi. Niin Lappi saa noin 20% enemmän rahoitusta sillä perusteella, kun meillä on niin pitkät välimatkat. Se on semmoisen noin, jos muistan oikein, niin 150 miljoonaa euroa. Ja jos nämä yhdistettäisiin, nämä hyvinvointialueet, niin se laki toimii niin, että se on sitten yhteinen se rahoitus. Niin Lapille jäisi sitä 150 miljoonasta, minkä me saamme niin sanotusti ylimääräistä, sillä on tarve, ajateltu, että sille on. Mutta niin meille jäisi sitä 150 miljoonasta 50 miljoonaa. Niin kun näin vaikeaa on 40 miljoonaa löytää, niin miten olisi 140? Niin kyllä tämä kannattaa pitää niin kuin aivan itsenäisenä tämä Lappi. Ja minusta sitä ei niin kuin kaikki ei aivan käsitä, että tässä kuitenkin saadaan sitä rahoitusta enemmän. Se siirtymätasaus, niin taas, sehän oli semmoinen systeemi, että sehän nyt tällä hetkellä tekee niitä se Lapin rahoitusta vähentää ja lisää sitten taas tuolla pääkaupunkiseudulla rahoitusta, missä jo niin ennestään on ylijäämää, niin sehän toimii väärin ja ne eivät sitä halua muuttaa, koska tietenkin osa hyvinvointialueista ja varsinkin semmoista hyvinvointialueista, missä on paljon äänestäjiä, niin nehän on varmaan aika tyytyväisiä. Niin onhan tämä onhan se menee niin, että Kehä kolmosen sisältä määritellään, mitä täällä muualla tapahtuu, koska täältä väki menee sinne. Se on vain noiden työpaikkojen, nuoret menee kaupunkeihin. Voi olla muita työpaikkoja kuin mitä tunturialueilla. Tunturilapissa meillä menee ihan hyvin kuitenkin sillä Keijo. Niin, sano vaan sille Vymyri-signalle, kun näet, että on laskettu tämä ambulanssin paikallisenkin, mitä Lapin äänissä on asukkaat. Niin näitä turistia voi laskea, jopa tuottavat sen ambulanssikaluun. 8 kuukautta vuodesta. Ja se vain lisää. Niin, ja lisää. Se voi olla laskenut sen, mitä paljon Lapilla niin saa on asukkaat, niin sen mukaan ne ambulanssit. Ei ole laskenut sitä, että tänne tulee enää turistia. Mutta minun mielestä kuitenkin niin esimerkiksi Tunturi-Lapissa on, Kittilässähän on sillä 1 vai 2 yksikköä semmoista, jotka päivystää niin kuin sen 12 tuntia päivystyksiä justiin tämän turistiajan. Että se on niin kuin lisäystä siihen peruspäivystykseen. Niin, mutta kun se ei riitä se. En sillä sano, että se on riittävää, mutta että kyllä se niin kuin sen turistiajan palveluksi on niin kuin laskettu. Ne päivystää sen 12 tuntia. Ja niin Lappan laittaa. Niin, sieltä Myllyvirran. Niin, että mitä laskettu rahoitus. Joo, ei välttämättä ole. Joo. Se yhteydellä niin hätäsuuntelussa. Se on otettu pois, joo. Minulla on semmoinen kysymys, että nämä teidän valtuustokaudet, ne vähän on hirveän jakautunut niin kahteen leirin, ettei vähän on riitainen sakki. Minkälaiset mahdollisuudet tässä on sitten mennä eteenpäin ja tehdä pieniä asioita eteenpäin ja ihmisten terveydenhuoltoa parantaa? Minusta on niin pakkitilanteessa. Toista kautta, niin no minä vastaan sen verran, että niin meillähän on se ajattelu hyvin vahva, että se kunta, mistä se valtuutettu on ja mistä minä olen, niin se on niin sitä katsotaan niin sillä lailla ensimmäisenä. Ja
Se on varmaan vähän semmoinen sisäänrakennettukin sillä meillä valtuutetuilla, mutta se, että kyllä meidän pitäisi sitä kokonaisuutta päästä katsomaan niin, että se kokonaisuus sisältää sen erikoissairaanhoidon, perusterveydenhuollon, vammaispalvelun ja sosiaalipalvelun, kaikki ja pelastuspalvelun yhdessä koko maakunnan tasolla, eikä niin, että Kolarinkaan saa vähentää sitä eikä antaa Kittilähän sitä. Minä näen sen, että me olemme siitä vielä aika kaukana. Tosin niin on kyllä äänestäjäkin kaukana. Niin. Kun katsoo vaalitulosta, niin nehän on tosi selkeitä. Että sitä on melkein niin kuin vaalipiirinä. Nämä on se mennyt siihen, että iso paikan vielä pienet tikisee. Kemi Rovaniemi mitä muut tikisee sitten. Niin. Kittiläläisenä on pakko sanoa, surullista kyllä, niin kittiläläistä vain 40% äänestä. Ainakin silloin 2 ensimmäisissä niissä aluevaaleissa, että siinä ei voi syyttää kuin itseänsä, jos niin käy. Mutta tuohon ensimmäisessä kysymykseen, niin mitä olen tässä, olinhan minä silloin viime kaudellakin oli varana ja näin poispäin, niin tämähän on tällä hetkellä jakautunut niin näiden sairaanhoitopiirien entisten mukaan tosi paljon. Ja niin se on kaikissa puolueissa. Aivan niin kuin pienimpiä myöten. Ja sehän on sillä lailla niin kuin aika inhimillistä, mutta niin kuin teiltäkin kuulit, on vuodeosasto mennyt, mutta sitten taas kun on tullut tilalle kotisairaanhoitoa, niin sitten kuitenkin lopulta huomataan, että no ei tämä maailma niin kuin loppunut siihen lopulta. Että minusta niin kuin se, että kun pääsisi niin kuin mahdollisimman nopeasti pääsisi tästä tilanteesta eteenpäin, ja varsinkin sitten kun meillä on se alijäämä on katettu, niin me olemme tehnyt sitten niin kuin tavallaan niin kuin sen vaikean työn jo. Sitten meillä on se 40 miljoonaa ylijäämäinen talousarvio. Ja sitten me pääsemme miettimään sitä, että no niin okei, että me pystymme investoimaan, että mitä me teemme ja näin poispäin. Sitten pystymme oikeasti niitä peruspalveluita sitten vahvistamaan. Onhan se tosi asia, että meillä on 2015 vuodesta alkaen suomalaisten syntyvyys on laskenut niin pieneksi, että meillä joka ikinen sukupolvi on 3 pienempi kuin aikaisemmin. Se on niin iso muutos, että ei semmoista ole ollut aikaisemmin. Niin kyllähän näiden järjestelmien pitää jollakin lailla niin kuin siihen niin kuin reagoida. Että pitää olla, ja se on nimenomaan se tapa, millä sen järjestelmän pitää reagoida, on se, että se perustaso vahvistuu ja että semmoisia niin kuin kevyempiä palveluita on nopeammin ja aikaisemmin ja paremmin saatavissa, jotta ei sitten tarvitse se tavallaan niin kuin iso määrä väkeä, mikä on niin kuin se ikäpyramidi, kun on väärinpäin, niin sitä vanhempaa väkeä on enemmän kuin nuorempaa. Näin, niin sitten siitä isosta porukasta niin kuin isompi osa joutuu sinne raskaiden ja kalliin palveluiden piiriin. Sehän menee just väärin. Niin tässä vaikka se tuntuu niin kuin tosi huonolta ja varsinkin kittiläläisen, mehän pystyimme hoitamaan nämä asiat niin kuin oikein hyvin. Ja olisimme pystyneet niin kuin vastakin. Totta kai jossakin vaiheessa tulee kutenkapoa niin kuin kaikilla, että siihen ei kannata tuudittautua, mutta tämä uudistus ja tämä uusi systeemi, niin tämähän vähän niin kuin ehkä vahingossakin niin kuin pakottaa tämän homman niin kuin mukautumaan siihen, että tämä tulee olemaan. Mutta kyllä meillä on niin vähän semmoinen erilainen tilanne kuin monella muulla hyvinvointialueella. Meillä on ollut vanhat sairaanhoitopiirit. Minä muistan silloin 2017, kun olen ollut hallitukseen ja olin hallituksen puheenjohtajana aloitin, niin mä olen käynyt näitä samoja neuvotteluja, olleet kuntana mukana
näissä sairaanhoitopiirien välisissä neuvotteluissa me edelleenkin puhumme samoista asioista. Niin se on niin tiukkaan juurtunut se ajatus siitä, että ja enkä sano sitä, että ne ei ole tarpeellisia, että on totta kai, mutta että siitä pitäisi päästä jo eteenpäin. Ja se, että miettii, että missä vaiheessa Kolarikin irtautui Länsi-Pohjan sairaanhoitopiiristä ja muutti Lapin sairaanhoitopiiriin. En muista, onko se ollut jotain, muistaako ei. Siellä kyllä se on ollut päättäjänä silloin tarkkaan. Mulla on semmoinen muistikuva, että meillä on kaikilla, jotka lähtevät kunnan hommissa olleet. Että kyllähän se, mitä maksuja maksettiin, tehtiin lisätalousarviota, saatiin, että erikoissairaanhoidot maksettua ja oli jotakin pientä muuta, mutta se oli iso maksu, joka piti survoa aina sinne lisätalousarvioon. Se oli 90-luvun alussa oli se, 89 se oli 90-luvun alussa. Joo, sitä se varmaan on ollut. Joo. 90 vai 90. Joo. Niin, no sehän on ennen sitten, mä tiedän, kuinka pahoin se on sairastunut. Se oli se vastuu, kuitenkin ja tuli maksaa. Niinhän se on ollut, joo. Kittilässä oli 1 000 000 euroa. Minä muistan, että voin ensimmäisellä vaalikaudella olin kunnanvaltuustossa, että tuli yhtäkkiä 1 000 000 euroa lisää. Että, oho, tämähän on iso, että ei, se on aina. Niin, se oli niin kuin sääntö. Joo, se oli sääntö. Se oli aivan vitsi jo sitten, että nyt jäädään tulla se 1 000 000. Mistä ne ennen ne rahat? En tiedä. Maksuja on nostettu, mutta budjetoi ne valtionavustus. Mikä siinä sitten oli? Kunnalla on verotusoikeus. Niin, ja valtionapuja tuli tietenkin niitä, mutta erikoissairaanhoitohan on niin tarkkaan. Ei kuinkaan pelannut silloinkaan. Ei se oikein. Niin, että se on niin arvaamatonta, että ei sitä tiedä, että eihän siihen tarvitse muutama iso leikkaus tai joku isompi, vaikka joku elinsiirto tai joku. Sekin on ihan mahdoton. Muistan aikoinaan niin ensimmäisiä uusia sydämiä annettiin ihmisille ja se sattui Vaattojärvestolta syksyllä annettiin. Niin eikös vain täällä kunnan päättäjistä joku käyttänyt puheenvuoron, että sanoo, niin suuri kulusta tämä viimeinen vuosi, kun uusi sydänkin laitettiin Helsingissä. Ei se sanonut vaattojärveläisille, mutta kunnasta. Kyllä siinäkin oli niitä, sitähän sitä lähtisi parantaa, mutta kun tämä on kuitenkin aika vaikea tämä uusi. Tämä on niin vaikea päästä eteenpäin. Mutta eihän siinä auta muuta kuin toivoa, että enkä tiedä, onko se edes toivon asia, enkä uskon asiakaan, mutta että pakkohan se on se päätös tehdä ja sen kanssa on vain sitten mentävä eteenpäin. On se päätös mikä on, mutta että kun nyt tuntuu se, että oli päätös mikä tahansa, niin valitustu. Ja nehän on kaikista hankalimpia, jos ne hallinto-oikeuden kautta menee sitten päätöksiä. Minusta tämä päivän Lapilla tässä on kuitenkin käräjille. No varmaan mennään käräjillekin. Saa nähdä. Siellä oli. Joo, kävi mielessä tuossa. Onko tässä vaarana nyt semmoinen, että kun on katsonut omia aluevaltuutettuja, kun on lähtenyt eduskuntavaaleihin tehokkaasti, että nyt tehdään raakaa politiikkaa ihmisten terveydellä. Sitten kun vaalit on mennyt, niin sanotaan, että joo, te muutetaan. Tehdäänkin näitä vaaleja. Edellinen hallitus pilasi tämän. Niin. No se on. Mikä Akseli voisi sanoa. Joo, minä olen kirjoittanutkin että kyllä minusta niin näkyy aika selkeästi siellä aluevaltuustossa niin ihan vaalikuulu. Joo, siellä on. Se on aika härski, että tehdään sitten tämmöisellä palvelulla tehdään. Se on hirveän siellä. Tuo, että se politiikka tulee tuonne perusterveys, joka kuuluu niin perus. Niin, no ei se voi olla niin kiinni, että se on jostakin niin, siis se on hirveän vakava asia se, että mitä siellä nyt pyöritetään. Kuitenkin
tämmöinen, esimerkiksi vaikka tämä Lapin hyvinvointialue, kun meillä on tämä arviointimenettely ja näin, niin minä olen käyttänyt monta kertaa tämän puheenvuoron, missä olen kysynyt, että te, jotka äänestätte kaikkia näitä vastaan kategorisesti, niin kertokaa, että mikä on se tapahtumien kulku, minkä päässä on niin kuin se lopputulos, että meidän ei tarvitse niin säästää mistään. Että mikä se on? Että ajatteletteko, että nyt käydään vaalit, tulee semmoinen hallitus, mikä lisää 100 miljoonaa Lapin hyvinvointialueen rahaa. Ei varmasti tule. Ei tietenkään tule. Että se, että jos ei mitään tehdä ja kaikesta kieltäydytään, niin siinä voi käydä niin, että se onkin se oma puolue, mikä sitten esittää, että panenpa nuo yhteen, koska tämä Lappi on nyt ensimmäinen, jolla on tämä arviointimenettely ja voi olla se aluejakoselvitys ja näin. Niin tämähän on sitten esimerkki. Ja sitten, että jos ei mitään tarvitsisi tehdä, että sitten niin kuin annetaan anteeksi, joo, no niin, lisätään rahoitusta, niin kuka sitten enää pitää niin sitä budjettikuria minne? Tulee samanlainen kuin ne entiset sairaanhoitopiirit, ne tiesi, että maksaja löytyy aina. Tulee aina se lisälasku. Eihän tämä 12 miljardia vuodessa velkaa tekevä Suomi, niin eihän se vain onnistu. Ei mitenkään päin. Niin ei se nyt ole niin kuin mikään vaalityön tekopaikka, ainakaan minun mielestä, eikä varmaan ole kenenkään mielestä. Niin on se aika erikoista. Siis kun on seurannut äänestyksiä katsoo, niin on aivan, että voi hyvää päivää tämmöisiä äänestyksiä tehdä ja että tietyt ihmiset, jotka äänet on pyrkimyksiä. Joo. Niin, se... Sitten makkeita nauruja päästetään äänestyksiä. No niin se on. Ja sitten niin kuin tavallaan kun ottaa niin kuin sen linjan, että tämä on hallituksen vika tämä ja tämä ei ole minun vika eikä meidän vika, tämä rahoituslaki on huono ja näin poispäin, niin auttaisiko se Suomea mitään? Jos mennään nyt sinne, alamme puhumaan sitä politiikkaa tuolla, niin kuin sitä valtakunnan politiikkaa, mitä koitetaan tehdä jossakin aluevaltuustossa osaa. Niin miten jos Suomi alkaa vain jurnuttamaan, että tämä systeemi on epäreilu, että ei se ole meidän vika, että meillä tulee tätä velkaa enää, niin välittääkö ne velkojat ja Maailmanpankki ja EU semmoisista? Niin. Eihän sillä ole mitään, kun jotakinhan se häätyy tehdä. Että joku isompi määrittää säännöt, meidän pitää niillä pelata. Sitten kun se seuraava kritiikki on se, että no mitä väliä tällä on, jos tällä ei ole mitään valtaa tällä aluevaltuustolla niin, ja tällä hyvinvointialueella. No minun mielestä sitä niin kuin, pitäisi tehdä näistä maakuntia, mutta ei mennä siihen. Mutta johan tässä on jo tehty paljon ratkaisuja, semmoisiakin, mitkä ei ole tullut sieltä arviointimenettelystä, ja sitten on vaikutettu siihen, että mitä sieltä on tullut. Ensinnäkin se, että nehän saman tien nehän esitti, niin kuin sanoivat sen näin, että käytännössä perusterveydenhuollon tarpeita palvelemaan se länsi. Eikä semmoinen iso terveyskeskus, missä olisi niin kuin laaja päivystys. Sitä hän ensin esitti. Sitten hommattiin sanottiin, että ei, kun selvitetään tämä ensin. Hommattiin se NHG-selvitys ja näytettiin niille rätinkin, että ei tänne kannattaa jättää paljon enemmän. Jolloin ne sitten muuttivat sitä. Mutta kun sitähän ei koskaan niin kuin huomioida sitä, että kun lukee lehtiä ja lukee niitä kirjoitteluita ja kuuntelee niitä puheenvuoroja, mitä siellä pidetään, niin se tulee varmaan niin kuin tavan ihmisille, joka lukee päivän lehden, että jaa, taas kun on viemässä sieltä jotakin. Onko siellä enää nurkat pystyssä enää siellä länskässä. Mutta kun sehän on koko ajan tässä niin kuin on niin kuin laajentunut se profiili, mikä siinä tulee olemaan. Niin se on tosi harmi. Ja minusta on jännä niin kun katsoo Lapin kansaa, että miten Lapin kansa kirjoittaa siitä. Niin siellä on pääkirjoituslinja on ihan täysin eri kuin mitä taas sitten se uutistoimitus. Niin se on minusta tosi jännä. Mutta varmaan... Niin, se luultavasti on.
jostakin luin semmoisen, että Suomessa on näitä vaaleja liian tiheitä. Että siinä ei pystytä niin keskittymään, kun otetaan seuraavia vaaleja. Että se menee tämä homma koko ajan, että se on aina joku vaalit tulossa, että se menee poliitikoimiseksi. Siinä ei ole ne asiat niin hoitamatta tavallaan. Se on aika pitkä juuri niin. Se Niin, menee on. 2-3 vuotta korkeintaan, niin aletaan jo tähän seuraaviin vaaleihin. Ja niin kuin Ylekin nytkin, se on tehnyt jo vissiin koko vuoden näitä galluppeja joka kuukausi. Ja kuitenkin se on rahapulassa mukaamassa. Ei se galluppi ole ilmainen. Niin sitten kuitenkin aivan niin kuin minusta se on järjetöntä hommaa. Ja sitä vielä vuosi näkee vaan, niin sitten aletaan jo galluppia tekemään. Se niin kuin ruokkii tavallaan. Ylehän ei pitäisi olla tuommoinen mikään poliittinen puolue. Se on ihan tosi, että tämä ja kun on some ja kaikki tämmöiset, niin nämä hommat toimii niinku, ei niinku viikkoon pitkään. mutta vähintäänkin se gallupi sykli, se kuukausi on niinku se pisin ajanjakso tuntuu joskus, että tämä homma toimii. Joo, minusta se tuntuu niin hullulta, että siihen on kuitenkin varaa, että kun se vaan niin on vuosi aikaa. Ja kun ne vaalit käy, niin sitten ajattää jo seuraavia vaaleja. Amerikassa on sillä, että se joissakin paikoissa ne äänestää residenttiä ja rankkuria samassa vaaleissa. En tiedä sitten, onko se muilta osin se äänestyssysteemi juuri parempi, mutta näin se on. Ainakin nämä on kuntavaalien kanssa sama. Että se on minusta ihan hyvä juttu. En tiedä, että oliko sitä sekkaannusta sitten. Minusta tuntuu, että ei juuri ollut sekkaannusta kuntavaalien näiden välillä. Niin, eikö se ollut aika tarkoin sitäkin katsottu, että ei ole tullut. Väärällä lappuilla. Niin, muutamia jotakin semmoisia. Eikö sinulla katsottua? Joo, Kolarissa oli vissiin vai 2. Joo, se valkoinen ja violetti. Niin. Oli ne laput. Kyllä. Niin, kyllä. Mutta tämmöisessä tilanteessa, mutta ei, me justiin kuuntelin tuon Esko Ahon kirjan, kuuntelin hetkilyö, ja siinä niistä lama-ajan hommista puhui. Ja mulla kun samasta asiasta kun puhutaan nyt, niin se kertoi siinä tuosta, että kun heidän täytyy säästää niin erikoissairaanhoidosta. Silloin on ollut ilmeisesti valtion suora rahoitus tullut näille. Ja oliko se 350 miljoonaa markkaa. Ja sitten hänelle tuli tietenkin sitten niin pitkä rivi lääkäriä ja asiantuntijaa tämmöisen marssia. Selvittää häntä, kuinka se systeemi ei kestä sitä ja jää ihmiset hoitamatta ja näin poispäin. Mutta sitten kun katsoo tilastoja, että mikä oli tavallaan se suorite, mikä oli tehty siellä, niin se ei ollut merkittävästi muuttunut sen leikkauksen jälkeen. Ja sitten 10 vuoden niin kuin semmoisella sarjalla, niin se oli parantunut se tehokkuus siinä. Että onhan meillä tietenkin semmoista, että jos joku järjestelmä on tietyllä pohjalla tarpeeksi kauan, se kehittyy johonkin suuntaan, sitten siihen tulee niin kuin semmoista klappia. Ja sitten kun tulee joku iso muutos, niin saadaan sitten taas niin kuin uusille urille ja se tehokkuus paranee. Ja nythän on niin kuin ihan jo sen väestökehityksenkin kannalta, niin se on pakko. Mutta ja tämän tilaisuudenkin niin kuin se perusväittämä on se, että se on se perustaso, mitä tässä pitää vahvistaa. Niin on aikanaan kaikki puolueet, kun on tätä uudistusta ollut vääntämässä. Oli se sitten hyvä tai huono, onnistunut osin tai epäonnistunut, mutta se ajatus kuitenkin on ollut se, että se erikoissairaanhoito ei söisi sitä perusterveydenhuoltoa. Ja tässä sitä ollaan ja koitamaan sitä vielä tuolla vääntää.